Terveiset sinne ruudun toiselle puolelle Nikkilän pururadalta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi tarkoitus kokeilla juosta vähän mäkivetoja. Meillä on tässä himman vieressä tämmönen kunnon pururata, missä on ihan reilusti reittejä. Pystyy joku 7-8 kilsaa juosta ihan helposti. Ja tossa on yksi semmonen ihan ok mäki, missä pystyy tekee semmosia 100 metrin vetoja. Niin mä käyn ensin hölkkää vähän tätä pururataa ympäri, se joku 4 kilsaa ehkä about. Ja sen jälkeen mennään siihen mäkeen ja katsotaan, miten homma toimii. En ole varsinaisesti ikinä mäkivetoja juosten kunnolla tehnyt, mutta tänään olisi tarkoitus tehdä. Mäki on, tai pitäisi olla riittävän loiva ja muutenkin sopiva tähän tarkoitukseen, mutta ei mitään. Mä otan vähän alkulämpöä tässä hölkän merkeissä ja nautiskelen maisemista ja säästä, niin jatketaan kohta. Päästään tonne treenipaikalle. Mä oon ymmärtänyt, että YouTubessa pitää aina tehdä kaiken näköisiä tilaajaspesiaaleita, kun tulee jotain tasalukuja täyteen, niin mä lupasin tossa joku aika sitten, että sit kun mulla ylittyy toi jo aika lähellä oleva maaginen 100 tilaajan raja, niin mä teen 100 kilometrin viikkospesiaali. Eli mä juoksen 100 kilsaa viikossa ja duunaan siitä video. Niin se raja on aika lähellä, taitaa olla 95. Niin jos tosta vielä tehnyt, niin nyt olisi korkea aika pistää kanavaa tilaukseen, niin saat meikäläisen juoksemaan. Eli 100 täyteen, niin tulee 100 kilsa video. Helppo, eikö? Hei, vielä yksi erittäin tärkeä ilmoitusluontoinen asia ennen kuin päästään kohta mäkeen treenaan. Jos seuraavalla videolla ihmettelette, että kuka helvetti tuo jätkä on, niin se ei ole mun veli tai mun kaveri, vaan se on meikäläinen. Eli tänään illalla ajattelin luopua tästä aivan helvetillisestä reuhkasta. Ai miksi? Se on kesä nyt. Kesällä ei pidetä partaa. Piste. Tossa edessä näkyy se mäki. Ja taas tarkoitus tänään juoksennella. Tasan 4,5 kilsaa alkulämpöä otettu ja siinä se mäki nyt tois. 100 metriä ja tommonen, en mä tiedä, sopiva jyrkkynen. Mä voin kohta katsoa, jos mä näen paljon siitä tulee nousumetrejä, mutta se vähän mitä mä oon ymmärtänyt mäkivedoista, niin se mäki ei saisi olla liian pitkä eikä etenkään liian jyrkkä, jotta tekniikka ei kärsisi. Ja itsellä olisi ainakin ajatuksena, niin ensimmäiset koittaa ottaa sen verran rauhallisemmin, että jaksaisi sen 10 vetää. Mutta se siitä, jorinat sikseen ja ei muuta kuin mäkeä. Sitten mennään. Ai, kaksi mennyt nousumetrejä, näyttää tulevan 10 per kerta. En tiedä, onko se hyvin vai huonosti. Sanoisin, että riittävästi. Nyt rauhassa kävelee alas ja sitten kolmannen kimppuun. Millähän sitä pysyy laskuissa mukana?
koska mä en tiennyt tota näitten tarkkaa pituutta tai aikaa, enkä oikeastaan määrääkään, niin mä en laittanut kelloon mitään valmista harjoitusta, vaan mä painoin aina ylhäällä ja alhaalla, eli vedon alussa ja lopussa, niin manuaalisen kierroksen, niin niitten avulla mun pitäisi mun mielestä niin tota, nähdä jälkikäteen niin ihan tarkkaa, että miten jokainen veto on mennyt. Kellohan on edelleen suunto 9 baro. Hyvä peli. Ja jokaisen kierroksen jälkeen mä menen tähän metsään ja tota, otan täältä yhden kävyn. Ai miksi? Jotta mä voin laittaa ne tähän viereen tämmöseen siistiin jonoon, niin nyt mä tiedän, että tota, 6 vetoa on mennyt. Eli 4 jäljellä. Ei muuta kuin mäkeä takaisin. Kymmenen vissiin kasassa. Mä kävelen vielä tonne alas ja käyn tarkistaa se käpyjono. Aika hapokasta. Ihan helvetin hapokasta. Tosta kuule oikee söpö käpy otetaan siihen. Laitetaan se tänne jonon jatkoksi. Sit lasketaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Se on siinä. Se oli sellainen treeni ja video. Mitä piditte? Heittäkää kommenttia. Etenkin rakentavaa palautetta, jos mä tein ton treenin tai vaikka videonkin jotenkin ihan päin persettä, niin mielellään otan palautetta vastaan. Ja tota, nyt viimeistään kanavaa tilaukseen, niin 5 tilaajaa tai jotain sinne päin enää, niin pystytte pistämään meikäläisen juokseen 100 kilsaa viikkoon. Ja siitä tulee lystiä. Se on ihan varma. Mutta tota, mä hölkkäilen nyt vielä muutama kilsa ja vähän kävelen ja tota, palauttelen, niin ei muuta kuin hyviä lenkkejä ja treenejä kaikille. Nauttikaa auringosta ja keväästä ja tota, ei muuta kuin seuraavaa kertaa ja seuraavaa video. Se on moro!